Olemme tottuneet pitämään metsiä rikkautemme lähteenä. Sieltä löytyy myös kallisarvoinen luonnonvara mäntyöljy, jota valmistetaan pohjoisten havopuiden pihkasta. Mäntyöljyä on jalostettu hyödyllisiksi tuotteiksi jo lähes 100 vuoden ajan. Sen tulevaisuus kestävänä biojalostuksena on näyttänyt loistavalta. Se kilpailee ja menestyy ilman mitään valtion tukiaisia. Kyse on miljardin euron eurooppalaisesta teollisuudesta. Nyt tämä on uhattuna. Biopolttoaine. Suuri huijaus. Niukkaa mäntyöljyä tullaan tuhlaamaan tukiaisten avulla biopolttoaineeksi, ja tätä kutsutaan tulevaisuuden kestäväksi polttoaineeksi. Tämä on selvää harhauttamista. Kun yhteiskunta tukee mäntyöljyn käyttämistä biopolttoaineena, heitetään hukkaan arvokas luonnonvara. Samalla vahingoitetaan vakavasti biojalostuksellaan lisäarvoa luovaa metsäkemian teollisuutta, vaarannetaan työpaikkoja ja lisätään ympäristön kannalta kestämättömän tai valtion tukeman biopolttoaineen käyttöä. Tämä ei ole kestävää. Mäntyöljystä jalostetaan monia arvokkaita tuotteita. Nämä jalosteet ovat hyviä esimerkkejä älykkäästä, innovatiivisesta ja tehokkaasta luonnonvarojen käytöstä. Toisin kuin mäntyöljyn polttaminen autojemme moottoreissa. Mäntyöljy on niukka luonnonvara. Sitä ei tahdo riittää edes nykyiselle biojalostukselle. Ohjaamalla mäntyöljyn käyttö valtion tuilla polttoaineeksi, se tuhlataan nopeasti loppuun ja tuhotaan sen merkitys kestävänä raaka-aineena. Mäntyöljyjalosteita joudutaan korvaamaan paljolti fossiilisilla raaka-aineilla, mikä on haitallista ympäristölle. Tämä on vakava isku biotalouden ja yhteiskunnan kehitykselle. EU on asettanut tavoitteekseen, että 10% liikenteessä käytettävästä energiasta on uusiutuvaa vuoteen 2020 mennessä. Vaikka kaikki mäntyöljy käytettäisiin liikenteen biopolttoaineeksi, saavutettaisiin tällä vain 0,04% Euroopan kokonaisliikennepolttoainemäärästä. Käyttämällä niin sanottua kaksoislaskentaa biopolttoaineen määrää mitattaessa saadaan biopolttoaineteollisuus näyttämään kukoistavalta. Sekä Suomi ja Ruotsi EU:n tavoitteet täyttäviltä mallioppilailta. Totuus on kuitenkin toinen. Tämä on poliittista bluffia. On yrityksiä, jotka hyötyvät tästä manipuloinnista. EU-maat kansalaisineen ja erityisesti biokemian teollisuus kärsivät tästä huijauksesta. Kun tuemme verovaroin mäntyöljyn polttamista auton moottorissa, viemme pohjan terveeltä teollisuudelta, joka luo huomattavaa lisäarvoa. Tämä teollisuus on mäntyöljyn jalostus. Olemme 80 vuoden aikana investoineet Raumalle ja Ouluun satoja miljoonia mäntyöljyn biojalostamoihin. Tarjoamme työtä raskaan työttömyyden alueella, maksamme veroja, olemme omillaan toimeentulevaa paljon kaivattua vientiteollisuutta. Mäntyöljyn jalostus perustuu suomalaisiin innovaatioihin, esimerkkinä kolesterolia alentavat elintarvikkeet kuten Benecol ja uusimpana antibioottien korvaaminen eläinrehussa. Toimintaamme emme tarvitse mitään tukiaisia, haluamme ainoastaan reilun ja tasa-arvoisen markkinan kaikille mäntyöljyn jalostajille. Luonnonvarojen kestävän, uusiutuvan ja innovatiivisen käytön periaatteena on, että meidän tulisi hyödyntää niitä kaikkein tehokkaimmalla ja älykkäimmällä tavalla.